No Lasse Jaan, sinä olet ajanut trialia 8 vuosikymmenellä, niin sinulta jos keneltä voi kysyä, että mistä trialissa on kysymys? Se on yllättävä kysymys. Moni on kysynyt, että mistä trialissa on kysymys ja miten se on lähtenyt liikkeelle. Ja tämmöisiin on jo helpompi vastata. Omalta kohdaltani niin tilanne oli se, että kun ensimmäinen vähän isompi tili oli taskussa, niin vaihtoehdot oli moottoripyörän hankinta tai sukellusvarusteiden hankinta. Ja olen hyvin tyytyväinen, että tuli valittua sitten tämä motskari. Käytännössä meni kyllä, se tili meni ensimmäisenä niin, ajokortin hankintaan. Kyllä. Ja vasta sitten käytetty motskari tuli mieleen. Mistä se kipinä siihen motskariin? Sodan jälkeen Suomessa oli kaiken kaikkiaan suuri moottoriurheiluinnostus. Oli se sitten autoa tai päijänneajotyyppistä tai mitä vaan, mutta sitä seurattiin innolla. Aikanaan ranskalainen kuninkaallinen totesi, että kansa tarvitsee ja haluaa leipää ja sirkusta. Eiköhän se moottoriurheilu ollut se sirkusosa. Kaiken kaikkiaan lehdistö oli hyvin mukana ja kun sitten trial tuli mukaan, niin se oli uutena lajina kovin hyvin sai vastaanoton. Ja yksi syy varmaan oli se, että usea, joka vierasti moottoriurheilun kovia nopeuksia ja ääniä ja ehkä jossain määrin myöskin kyynärpäiden käyttöä, niin triali poikkesi täysin näistä ja sai siitä tavallista enemmänkin sitten lehdistössä tilaa. Että ja omalta kohdaltani niin minun kaveripiirissäni useimmilla oli isommat pyörät, jolla pääsi nopeammin, kun taas minä pärjäsin kevyemmällä ja pienemmällä pyörällä paremmin silloin, kun reitti oli todella vaativa. Eli siitäkin tuli sitten niin jonkinnäköinen alku tälle trialille. Mistä siihen aikaan saatiin niitä pyöriä? Että mistä esimerkiksi sinun ensimmäinen pyöräsi ilmaantui niin sanotusti? Varsinaisesti trial-pyöriä ei tuotu maahan vielä 50-luvulla. Ensimmäinen tuli silloiselle Suomen mestarille Antti Syvälahdelle vuonna 1960. Ja sen jälkeen niitä rupesi tulemaan enemmänkin. Että, vielä 50-luvulla pyörät oli maastokelpoisia tai kotona vähän muutettu paremmaksi siihen, mutta varsinaisia trial-pyöriä ei ollut kunnolla. Tässä olimme vähän jäljessä esimerkiksi Ruotsista, jossa triali alkoi jo 40-luvulla. Ja oli, kun sotateollisuus kääntyi taas pyörien tekoon, niin Ruotsi oli niitä harvoja Euroopan maita, jossa oli vielä vähän ostovoimaa ja englantilaiset tehtaat lähetti sitten ajajansa
jo 40-luvun loppupuolella niin Ruotsiin ajamaan ja sieltä sitten Ruotsin trajali lähti liikkeelle. Miten sinä opit ajamaan? Et ei ollut kyllä varmasti minkäänlaisia videoita tietenkään eikä mitään tällaisia, mutta oliko sulla jotakin esikuvia? Ei ollut todella, eikä ollut muita esimerkkejä, kun seurasin englantilaisten ajamista lehdistön avulla. Ei todella ollut elokuvia eikä tämmöistä, mutta lehtikuvista sai hyvän käsityksen ja sitten harjoittelemalla vaan pyörän hallintaa muualla kuin teitä pitkin, niin se oli jännittävää ja erilaista. Silloin asuin vielä Helsingissä, kun mä sain pyörän, mutta pääsin tuossa Kivenlahdessa jo ajamisen makuun, maastoajamisen. Ja kun sitten tarjoutui 58 mahdollisuus ottaa osaa tämmöiseen kisaan, se oli Suvisaaristossa, niin se oli iso askel asiassa eteenpäin ja sain tavattua samalla silloin samanhenkisiä ja sain yhteyden näihin helsinkiläisiin suurseuroihin, jotka olivat jo jonkin aikaa lajia harrastaneet. Ja siitä se lähti. Näytit tuossa, ennen kuin istuttiin tähän ihanaan trial-maastoon juttelemaan, niin näytit vanhoja valokuvia ja nyt muistan, siellä on valokuva vuodelta 1958, niin kuin mainitsit, ja sinäpä seisot siinä kolmikossa keskimmäisenä. Taisi tulla voitto tässä kisassa. Se tuli heti joo, ja tallessa on tämmöinen pikkunen pönttö, missä lukee sitten 58, ja kyllähän se auttoi innostusta lisää tietysti. Tilannehan oli se, että trial-kokemusta oli hyvin harvalla yleensäkin ja tuommoisessa todella vaativassa maastossa ajaminen niin ei ollut tavallista. Motocrossia oli, mutta trialihan on vielä vaativammassa maastossa ja enduroa eli maantieajoa ja tämmöistä oli, mutta trial oli aivan erilaista ja hyvin harva oli harjoitellut sitä sillä tavalla, kun olin jo siinä vaiheessa itse tehnyt. Voisin tällaisena maallikkona ajatella, että yksi valtavan tärkeä ominaisuus on tasapainohallinta trialissa. Harjoittelitko sitä jollain muullakin tavalla kuin pelkästään pyörän selässä olemalla? Ei. Ja vielä tänäkin päivänä triali vaatii enemmän harjoittelua kuin useimmat muut lajit. Puhutaan tuhansista kerroista, että saadaan se lihasto ja hormosto toimimaan ajattelematta, mitä tekee. Eli refleksinomaisesti pystyy ajamaan ja olemaan oikeassa asennossa sen pyörän päällä koko ajan. Eli hivenen ennakoidaan se tuleva vastus siirtämällä kehoa. Ja koska pyörien tehot on pieniä, enempää ei voi hallita, niin se pyörä myöskin vaatii sen kehon, että se auttaa paikkojen ylitse ja tämmöistä, että se tekee siitä mielenkiintoista. Kuulostaa aivan mahtavalta ja täytyy kyllä pyytää sitten lopussa itselleni muutama vinkkiä kokeilemaan. Kyllä, mielelläni. Sitten vuonna 1961 niin voitit Suomen mestaruuden ja se ei varmaan ainakaan lannistanut ajamisen intoa. Ei ollenkaan. Minä sain silloin
Arvidssonilta ensimmäisen nelitahtisen Triumph Tiger Cubin, joka vielä tänä päivänä on niin sanotussa Classic Trialissa suosittu peli. Ja se oli edellä muita pyöriä ja sillä oli helppo pärjätä. Että ja Arvidssonista, jonka omistaja Armas Rosenqvist oli varsinainen moottoriurheilun mesenaatti. Hän oli myöhemmin edusti myöskin Yamahaa ja sitä kautta Jarno Saarista ja Teuvo Länsivuoria, näitä isoja nimiä. Ja hänestä jäi mieleen, kun olin jo ostanut 2 Triumphia ja 2 Ossaa Arvidssonilta, niin piti saada japanilainen Yamaha. Ja Kurre Fredriksson, joka oli siellä töissä, tuli sitten Rosenqvistin luo pyydetty paikalle. Ja hänellä Kurre Fredriksson kertoi, että yksittäisen pyörän tuominen on Suomessa kallista, että se pitää tyypittää ja äänet mitata ja kaiken näköistä, että tämä ei ole taloudellista mielekästä. Niin Armas Rosenqvist luonteelleen tyypillisesti sanoi, täytyyhän Lasselle pyörä saada. Se on jäänyt mieleen. Ja minä sain sen. Siinä ei enää katsottu kustannuksia sitten siinä kohtaa. Ei, minä sain sen kohtuulliseen hintaan ja eihän siitä menestystä tullut, kun se jäi sitten ainoaksi Yamaha trial-pyöräksi, mitä Arvidsson toi maahan, mutta osoitus tämän Armaksen suhtautumisesta moottoriurheiluun yleensä. Kyllä. Miten sitten sinä päädyit ulkomaille Saksaan ajamaan? Miten sinne? No ei pelkästään Saksaan, vaan jo 50-luvun loppupuolella sain kerholtani, joka silloin oli Helsingin moottorikerho, niin sain lahjaksi Ruotsin matkan. Ja kävin sitten Ruotsissa ajamassa ja solmimassa suhteita ruotsalaisiin, josta oli suuri hyöty myöhemmin. Ja avarsi kyllä siis näkemystä. Radat oli erilaiset, osanottajamäärät ja liput heilui ja kaikki. Että sama juttu sitten, kun myöhemmin mentiin muualle ajamaan Eurooppaan, niin isoja kokemuksia. Se suhtautuminen oli niin erilaista tähän meidän kyläkisoihin verrattuna. Miten esimerkiksi just Saksassa, millaiset ne asumis- ja muut tämmöiset olosuhteet oli siellä? Että... Paljon tarinoita jäänyt tuohon takaraivoon niistäkin, mutta... Nyt on hyvä paikka kertoa joku. Joo. No hyvä esimerkki oli, että kun mentiin hyvän ystäväni Pertti Luhtasuon kanssa, Perttistä tuli muuten 5-kertainen lajin Suomen mestari aikana. Mentiin Belgiaan ajamaan ja pienellä budjetilla kun oltiin liikkeellä, niin siellä kaupungissa löytyi halpa hotelli, jossa 3. kerroksessa löytyi sitten meille huone. Ja kun me tsekattiin sisään, niin hotellin omistaja kysyi, että haluammeko me suihkun. Me todettiin, että kyllä se tietysti maistuu, erityisesti pitkän matkan jälkeen. No, mentiin ylös ja eikä se kauaa kestänyt, niin hän tuli ämpärin kanssa
ja hänellä oli kuumaa vettä siinä. Ja suihku oli siis nurkassa, oli pään yläpuolella säiliö ja alapuolella oli saman kokoinen säiliö. Ja sinne hän kaatoi sen veden ja siellä hän samalla kun hän kaatoi sinne, niin hän sanoi, että hän tulee sitten myöhemmin ottamaan se jalkatilassa oleva vesi pois. Mutta ei siitä pahaa mieltä tullut, mutta hienoja muistoja. Ei joskus teltattiin, mutta hyvin usein kisapaikkoja lähellä löytyy myöskin kohtuuhintaisia tämmöisiä matkustajakoteja ja sen tapaisia, jossa tavallista pienemmällä pärjäsi. Ja tietysti joskus tuli yövyttyä autossakin ja jäykkänä sitten aamulla liikkeelle. Niin juuri meinasin kysyä, että teillä oli varmaan auto, oliko teillä pyörät sen auton kyydissä vai miten ne? Pyörät oli joskus auton kyydissä, kunnes 66 rakennettiin Eino Louhion kanssa perävaunun, joka on vielä käytössä pojalla. Ja sillä oli kyllä se hyvä puoli, että autoon mahtui sitten enemmän niitä muita tarvikkeita. Ja huonona puolena tietysti se, että pyörät olivat sitten sateen ja myöskin oli potentiaalinen ilkivalta mahdollisuus, mutta selvittiin kaikki nämä vuodet ilman varsinaisesti, että ilmeisesti pitkäkyntiset antoi jotain arvoa sitten näille kisapyörille. Miten niiden pyörien huolto, niin on varmaan ihan itsestään selvää, että mekaanikkoa ei ollut mukana, vaan mekaanikko oli kuski. Ei, kyllä se matkan varrella ihan silloin, kun sai aloittaa moottoriurheilun ja moottoripyöräilyn niin nuorena ja pienillä rahoilla, niin kaikkihan korjattiin. Ja se opetti esimerkkinä, että minun ensimmäiseen pyörään, jotta se tulisi parempi trajaliin, niin piti saada välitys muutettua, eli pienempi eturatas. No minä sain ostettua raakarattaan ja sen jälkeen sitten viilalla sain sen reiän sopivaksi ja kaikki nämä haahalot laitoin kiinni ja silmät kiiluen totesin, että pyörähän menee aivan eri tavalla kuin ennen. Ja tunnin kuluttua niin leikki oli loppu. Ja syy oli tietysti se, että ratas ei ollut karkaistu. En minä tiennyt, että ne pitää karkaista. Jolloin kaikki nämä vaivalla tehdyt viilaushommat meni uusiksi ja sen jälkeen sitten Buforsille seuraava ratas aihio niin karkaisuun ja taas oli yksi uusi asia opittu. Eli tosiaan ei ollut. Se olisi varmasti auttanut urassa monta kertaa, jos olisi ollut tietävämpiä. Ei olisi tarvinnut kaikki virheet itse tehdä. Samaten fysiikan kehittäminen kaikessa olisi, jos olisi saanut rakennettua semmoinen pyramidi osaamista ja itse olisi ollut sitten siinä nauttimassa siitä, niin tulos olisi ollut vielä parempi. Mutta ei se pärjääminen ollut sittenkään niin tärkeää, sillä se oli enemmän se itsensä ylittäminen ja joskus, jos isossa kisassa oli tullut maaliin siellä 20, mutta oli tunne, että olin saanut itsestäni sen irti, mitä minä nyt olin itseeni laittanut, niin olo oli hyvä, erinomaisen hyvä. Et se ei ollut niin tavoitteellista siltä osin. Minkälaisia ominaisuuksia hyvällä trial-kuskilla pitää olla? No kyllä se
pitkäjänteisyys tietysti, koska niin kuin jo aikaisemmin olin oppinut, että se kertaus, sitä tarvitaan todella paljon. Ja seuraavaksi olisi hyvä olla ainakin yhtä hyviä, jollei parempia kavereita, joilta oppia. Ja mikä siinä? En usko, että trial vaatii tältä osin kovin paljon kummempaa kuin minkä tahansa urheilijan tavoitteet, että kuinka pitkälle haluaa mennä. Hän on ihan siitä kiinni, että riittääkö, että on hyvä harrastus, joka pitää itsensä kunnossa fyysisesti ja henkisesti, vai onko tavoitteet niin kuin meillä on lajissa 2 maailmanmestaria. Heillä on ollut tavoitteet todella korkealle ja vastaavasti sitten panostus ajallisesti ja jos ehkä alussa myös rahallisesti ollut eri luokkaa kuin tällainen nautiskelija. Tuossa kun tavattiin ennen kuin istahdettiin tähän kallion ääreen, niin sanoit, että tämän kesän 2026, kun nyt istutaan tässä, niin tämän kesän ensimmäinen polku on vielä ajamatta. Vieläkö sinulla on sitä kipinää ja rakkautta, että on halua hypätä satulaan? Ehdottomasti on. Ei se mihinkään mene, että laannu. Että minulla on toimiva, hyvä pyörä, mutta tämän kuun lopussa olen saamassa uuden nivelen ja sen myötä uskon, että pääsen taas ajamaan. Trialihan on sikäli erilaista kuin verrattuna ratalajiin, missä yleensä joku on määritellyt, että pitää ajaa ympäri tai jotain. Ja kun taas me itse valitsemme, jos ei puhuta kisasta, mutta kun ajetaan maastossa, niin itse valitsemme ne vaikeudet sopivaksi itsellemme. Ja tämän ikäisenä ja niin kauan kun jäsenet toimii, niin aivan hyvin pystyy ajaa. Lajin ehkä suurin esimerkki Sammy Miller Irlannista, niin on täyttänyt 92 ja on sekä fyysisesti että henkisesti erinomaisessa kunnossa. Ja sen lisäksi hän teki trialista merkittävän tulolähteen itselleen. Että ei se ole iästä kiinni. Jos palataan vielä noihin vuosikymmeniin, kun sinä olet todella ajanut 8 eri vuosikymmenellä, niin onko sinulle jäänyt mieleen sellaisia kohokohtia eri vuosikymmeniltä, että mitkä on ollut sellaisia kiintopisteitä? Toki vuosi 65 ja taas tullaan tähän Sammy Milleriin. Hän oli kehittänyt yhdessä espanjalaisten kanssa pyörän, Bultaakon Sherpa-niminen malli, joka oli nimenomaan trialiin tehty. Ja se oli niin suuri edistysaskel koko lajissa, että tänä päivänä meillä on nyt sitten niin sanottua classic trialia, jolla ajetaan pre-65 ennen 65 tehtyjä pyöriä, koska Bultaako muutti kaiken koko trial-maailmassa, kaikkialla Suomessa ja
kaikkialla tosiaan muuallakin. Että 65 oli se semmoinen iso vuosi. Sen jälkeen tietysti pyörät kehittyy edelleen. Eihän se kehitys ole pysähtynyt vieläkään, mutta viimeiset 10 vuotta pyörien kehitys ei ole ollut niin rajua kuin mitä se oli 65 jälkeen. Että 65 oli iso muutos. Silloin vielä takaisin ennen kuin multiaukot tulit, niin isot englantilaiset pyörät, jolla pääsi kolmosvaihteella mahtavia liukkaita mäkiä ylös, niin ne saattoi painaa 135-140 kiloa. Tänään päivän pyörät on alle 70 kiloa, alle puolet. Että se on samalla mahdollistanut sen, että ajaminen on mennyt yhä enemmän akrobatiatyyliseksi. Ja loukkaantumisvaarakin on eri tasolla kuin mitä se oli silloin 60- ja 70-luvulla. Mitä mieltä olet tästä tyylimuutoksesta? Tänä päivänä meillä on mahdollisuuksia molempiin. Eli meillä on hyvin voiva Classic Trial, jota ajetaan ympäri maailmaa vanhoilla pyörillä. Ja Suomessakin meillä on Moottoriliiton alaisissa kisoissa on peräti 6 eri vaikeusastetta radoilla. Eli valinnanvaraa riittää, ei ole pakko ylittää itsensä. Että asiat on aika hyvin. Kun Lasse Jaan ajat autolla jossakin normaalissa suomalaisessa maisemassa, niin millä tavalla katselet sitä metsää? No, trial-miehenä tulee katsettua maisema trial-miehen silmin, ja se tarkoittaa sitä, että viljava pelto on kyllä kaunis, mutta ei se herätä mitään suuria intohimoja. Mutta kun näkee vieressä merkittävän nousun, hyvän juurakon tai kivikkoisen puron, niin välittömästi tulee mieleen, että onkohan tuossa jo ajettu ja pääsisikö tuossa, voisiko sinne päästä ajamaan, antaisiko joku luvan ja niin poispäin. Eli kyllä ei se ole muuttunut miksikään. Kyllä. Se. Onko sinulla ollut koskaan sellaisia ratoja tai edessä olevia kohteita, että olet ajatellut, että en tosta uskalla yrittää? Kyllä. Siis jälleen jos yrittää verrata johonkin, jos osaa itse hypätä 1,50 m korkeutta ja rima on 2, niin turha sitä on edes yrittää. No, kyllä sitä tuntee sen verran oman taitotasonsa, että tuosta mä voisin päästä. Ja ehkä vielä jos pyytää apparia paikalle, että jos se on nippa-nappa, että hän on ainakin turvamiehenä siellä, niin sitä voisi kokeilla. Mutta vähänkin siitä vaikeampi, niin todetaan, että en minä tosta. En minä halua edes yrittää. Ihan sen verran rakastaa omia luita. Onko sinulle sattunut pahoja kaatumisia? Ei, se on enää minulla ei ole koskaan mennyt luita poikki, että jokunen mustelma, jokunen roska silmään, jotain tämmöistä, mutta
kaikki on säilynyt ehänä, että se, että lonkka menee vaihtoon, niin on kyllä niin sanottua luonnollista kulumaa. Aivan. Viimeiset kisat, millaisia muistoja niistä on sinulla? Viimeiset kisat on minulla ollut Classic-kisoja. Ja ei siinä ole oikeastaan mitään muuttunut. Minulla on ollut matkan varrella todella mahtavia ystäviä. Osa ovat mukana vielä, osa eivät ole valitettavasti, mutta muun muassa tämä Classic Trial niin on tämän kerhon aloittama muoto, joka voi hyvin. Vasta eilen oli jälleen oli kisa. Ja koko tämä kerho syntyi siitä, että kun omat poikani rupesi harrastaa minitriali, niin meillä ei Kirkkonummella ollut tätä lajia harrastavaa moottorikerhoa. Oli kyllä maantiepyöriä harrastava Kirkkonummen moottorikerho, mutta tämmöistä ei ollut. Ja onneksi silloin niin minulla oli hyviä ystäviä, joista yksi perhe oli kunnanvaltuustossa mukana. Ja hyvin tärkeä oli, että Kirkkonummen kunnan urheilutoimenjohtaja oli harrastanut trialia. Jan Jäddä-niminen kaveri, joka auttoi löytämään tämän alueen, jolloin päästiin sitten ystävien kanssa tämän kerhon MP-taidon perustamaan ja kerho voi hyvin. Ja sinut näkee usein täällä alueella kyllä, aina kun pyörät pärisee, niin Lasse Jaan on myös aika usein täällä pyörimässä. Miten maltatko olla, jos näet jonkun kuski, joka ei ehkä ihan niin taitavasti lähesty jotain kalliota, niin annatko neuvoja? Joo. Tuossa saa kyllä olla varovainen, olen oppinut varovaiseksi, että on sanottu, että ei saisi neuvoja antaa, jos ei ole pyydetty, mutta kyllä useimmat kuitenkin suhtautuvat oikealla tavalla, eli että ne on oppimassa uutta. Mutta se on semmoinen vähän vaikea asia mennä. Se on semmoinen hyvin henkilökohtainen asia tuo, että miten harjoittelee ja tämmöistä. Mutta kyllä me ollaan järjestetty uusille tulokkaille ja tietysti nuorille sellaisia päiviä, jolloin porukassa isommassa ryhmässä käydään joitakin perusasioita lävitse, että miten se pyörä hallitaan. Ensimmäinen on se, että trialia ei ajeta istualtaan. Eli verrattuna tavalliseen moottoripyöräilyyn, niin se on jo heti iso muutos. Hallita pyörä seisten tapeilla. Ja siitähän se sitten lähtee. Esimerkiksi huomasit tämän minitrialin. Ennen sitä, kun olin myöskin liiton tehtävissä, niin yritettiin niin sanottua kuntotrialia. Kun oli tarvetta löytää joku trial-muoto, joka sopisi vanhoille jäykille miehille ja isoille pyörille. Ja yritettiin ajaa sitten minitrial-jaksoilla. No sehän ei onnistunut. Ne oli tehty pienille miehille ja pienille pyörille jäykkiä tämmöisiä. Mutta sen jälkeen ja sen perusteella kehitimme sitten niin sanottu jokamies-trialin, joka alussa oli
aivan selvä tarve. Meillä oli paljon iäkkäämpiä, jotka halusivat joku kevyemmän luokan trialia verrattuna niihin virallisiin kisoihin. Mutta se lähti käsistä, niin kuin trialissa yleensä tapahtuu, niin joillakin on hurja harjoittelemisen tahto, jolloin se kärki karkaa, jaksot vaikeutuu ja silloin ne satunnaiset ajajat toteaa, että ei tämä sittenkään ole niin kivaa. Ja sitten Moottoriliitto halusi myöskin osansa, eli kilpailun järjestäminen vaatii tiettyjä rahallisia suorituksia liittoon päin. Ja liiton alaisena niin pitäisi myöskin järjestäjät olla lisenssin omaavia ja niin poispäin. Ja pikkuhiljaa tämä jokamiesluokka tuossa 15 vuoden aikana niin loppui sitten kokonaan, jolloin taas oli sama tarve ja sitten me kehitettiin Classic Trialia. Ja siinäkin käytiin Ruotsissa ja Saksassa oppimassa sitä hommaa ja siinä esimerkkinä oli Ruotsissa, jossa sama kaveri, joka 40-luvulla toi lajin Ruotsiin, niin hän kehitti Classic-tyyppisen tapahtuman, josta tuli Pohjoismaiden suurin, nimeltään Sixpencer Trophy. Ja tämä on aito Sixpencer-lakki. Tämä sai nimensä siitä, että torilla sai irlantilaiset naiset 6 pensillä sai riittävästi kangasta miehelleen tämmöisen lakin. Ja siitä tämä Carl Oskarsson otti nimen sitten, koska alussa ajettiin trialia lippalakeilla. Ei käytetty kypärää. Vielä vuonna 1965 sai ajan Suomessa kilpaa trialia lippalakissa. Sen jälkeen tuli kypäräpakko myös trialiin. Sitä ennen se oli ollut nopeuslajeissa. Ja onneksi oltiin pikkusen aikaisemmin, kun liikenneviranomaiset sanoivat, että myöskin kadulla pitää olla kypärä. Me oltiin pikkusen aikaisemmin. Tämä lehti oli aikanaan moottoriurheilun suurin lehti. Ja se, että meikäläinen pääsi etusivulle, on tietysti niin lämmittää sydäntä. Ja siinä oli tämän kirjoittajan sanaleikkeä sitten. A Finn in the forest of Frenchmen. Eli siinä F oli sitten enemmänkin. Ja tuo on vuodelta 1968 Joo. ilmeisesti. Ja pyörä taas oli semmoinen, että niitä ei tullut kuin 2 Pohjoismaihin, josta minä ja Louhion Eikka oli sitten se toinen omistaja. Semmosia. Tuo oli se kaikesta ensimmäinen, joo, kyllä. Se oli Suvisaaristossa järjestetty tämmöinen tapahtuma ja kerho, joka sen järjesti, ei ollut Moottoriliiton alainen. Silloin eli niin sanottu villikilpailu. Ja hauska oli se, että tämä oli se ainut kisa, jota ne järjesti tosiaan. Ja kerhossa oli ehkä kourallinen jäseniä, mutta samana toimintavuonna niin he järjesti joulujuhlan. Sinne tuli 100 ihmistä. Mutta toiminta loppui siihen. Niin, tämä minitrial, eli Jorma Vasaman kehittämä
suomalaiselle mopolle tarkoitettu laji. Meillähän oli erilaiset moposäännöt kuin muualla. Ja se johti siihen, että vain Suomessa valmistetut mopot oikeastaan, no jokunen poikkeus oli, mutta vain semmoisella pystyi ajamaan tätä lajia. Ja tämän minitrialin ansiosta niin saimme suuren määrän lisää nuoria sekä trialiin että sitä kautta myöskin motocrossiin ja enduroon ynnä muuta. Ja sen lisäksi myös suuren määrän kokonaan uusia kerhoja, jotka sitten myöhemmin järjesti isoja trial-kilpailuja. Että Jorma Vasaman panos on ollut todella merkittävä trialissa. Kun alussa oli Helsingin moottorikerho ja Helsingin moottorimieskerho ja Espoon moottorikerho, Vantaan moottorikerho, hyvin Helsinki-keskeisiä, niin Tervakoski nykyään jo yli 60 vuotta toimineena, niin siitä tuli 70-luvun alussa merkittävä lisä meidän järjestäviin. Ja Tervakoski on tänä päivänäkin virkeä näissä asioissa ja on matkan varrella järjestänyt myöskin MM-kisoja. Muisto ajasta, jolloin haluttiin tällä jokamiesluokalla niin tehdä se helpoksi järjestäjälle, että ei tarvinnut isoja palkintopöytöjä eikä pönttöjä eikä mitään, mutta jokainen ajaja sai tämmöisen kunniakirjan sitten. Heikki Hyytiäinen on herra, joka myöskin kuuluu suomalaisen trialiin merkittävästi. Hänen avullaan saimme aikaan 10 numeroa Trial-Sanomat-nimistä lehteä. Ja kun tässä alussa oli juttu, että mikä on trial, niin tässäkin löytyy, että mitä trial on. Ja tässä on otsikko, joka myöskin kertoo, mistä on trial kysymys. On ajamisen iloa. Ja kuka se sitten kissan häntää nostaa, jos ei kissa itse, niin tässä on tarina aikanaan jo Heikin toimesta kirjoitettu. Niin tämän löysin ja minusta se kuvasi aika hyvin sitä, että ei se, tietysti rahasta oli kiinni, mutta ei niitä rahoja tarvinnut niin paljon kun sitä intoa oli löytää ratkaisua kaikkiin ongelmiin. Että tuo on sen takia siinä, että se kuvasi silloin ja kuvaa tänäkin päivänä, että mistä on kysymys.